Morjesta. Renaultti-video on hyvin saanut kommentteja ja minä ajattelin video välityksellä vastata muutamaan kommenttiin. Siellä oli vaihelaatikosta muun muassa kyselty, että onko nopea, vaihtaako hyvin. Ja mulla on nyt tässä kuorma päällä ja tuossa tulee tuommoinen mäki, että siinä on mutkaa, siihen ei kovin kovaa vauhtia pysty ottamaan. Ja se siinä varmaan vitoselta pitää haetuttaa kakkoneste tuossa mäessä. Nähdään tuo vaihelaatikon käyttäytyminen täällä maastossa tällä videolla. Sitten on tuosta telin nostosta oli kysymys, niin tämähän eka kuorma kun saatiin päälle, niin hoksattiin, että se ei teliä anna nostaa. Eli monesti uusissa autossa onkin se, että siellä on rajoituksia päällä, että sitä ei saa ainakaan ajettua hajalle missään noita apujousia ja alustasta mitään. Niin tässä on nyt työ alla tuohon semmoset asetukset. Käydään varmaan tuolla merkkikorjaamolla laittamassa sitten semmoset asetukset, että saadaan telit nousemaan. Että se nyt 12-13 tonnia antaa vetoakseleille. Ja tuonne telille jää vieläkin 5 tonnia painoa. Mulla on nytten painonsiirto tuossa vetoakselien päällä, eli se ei tuon enempää anna painoa, ja siksi mulla on nytkin kettingit päällä, että päästäisiin tuosta mäestä ylös. Sitten lukon käytöstä sen verran, että tämä on kyllä ihan sama miten on auto ja joka paikassa menee tönkkilukko kerralla päälle. Että tuo menee vauhissa ja sitten paikallaan ollessa ei tarvi ikinä kyllä nytkytellä autoa, että saa tönkkilukon päälle, mutta sitten tuo tönkkilukko, kun pitää saada pois päältä, niin se on vähän, joutuu kaasulla herkuttelemaan ja kääntelemään autoa, että saadaan tönkkilukot pois. Että tuossa mäen päällä tulee sitten mutkat toiseen suuntaan, niin katsotaan siinä, että joudutaanko vekslaille, että saadaan tönkkilukko päälle, että saadaan sitten käännettyä auto toiseen suuntaan. Mutta polkastaanpa mäkkeä ja katsotaan miten vaihelaatikko vaihtaa. Joo, eli otetaan tuosta manuaalilla. Hyökätään manuaalilla tuohon mäkkeen, niin se on meidän omissa käsissä sitten, että se oikea pykälä löytyy sieltä, jos löytyy. Ja mulla nyt on semmonen ajatus tässä, että tullaan vitosella tuohon mäkkeen ja tuossa mutkan jälkeen joudutaan pikkusen ehkä löysäämään kaasua, niin se haetuttaa varmasti kakkoseen siinä sitten. Vielä tullaan ilman tönkkilukkoa täältä ja tuosta kakkonen. Sieltä löytyi kakkonen ja kylläpä makiasti löytyi. Eli minun käsittääkseni vitonen on jo ison puolen vaihe 12-vaihteisessa vaihelaatikossa ja se isolta puolelta vaihto pikkupuolen kakkoselle tuossa manuaalilla. Minä 3 näpäytin nopeasti viiksen päästä, niin näyttää kyllä todella nopeasti löytävän pykälät. Joku oli sitten kommentoinut vielä renkaita, että miten renkaat kääntyy Renaultissa. Siinä on merkkikohtaisia eroja noissa renkaissa. Niin minusta tämä kääntää kyllä renkaita ainakin samalla lailla mitä Volvot. Että en ole hoksannut, että siinä olisi mitään renkaanvaihossa ollut. Että tässä ei sähköistä ohjausta ja ostinta ei ole niin kuin Volvoissa. Että hoksaa, että tämä on vähän tämmönen raskaampi ajaa metässä tämmönen auto. Mutta siinä nähtiin vaihelaatikkoa ja antaisin kyllä aika hyvät arvosanat, jos pitäisi kouluarvosanoja Renaultille antaa, niin vaihelaatikosta. Kyllä tämä toimii metässä. Joo, tuossa vielä matikan tuntia pii itelle, niin kyllä se vitonen on vielä pikkupuolen vaihteita, mutta nopeasti puottaa kyllä useamman vaihteen kerralla. Ei mene arpomiseksi, että se kyllä sen mitä painaa, niin se sen ottaa. Ja
jos ei sitten ihan ammu yli, että koita vitoselta ryömiä naputtaa. Että tietenkin se ei säre itseä, mutta puottaa useamman pykälän tuolleen nopeasti. Siinä ei monta sekuntia aikaa, kun kärry tulee siihen mäkkeen ja kun veto katkia vaihtamisen ajaksi hetkeksi, niin se pitää olla tarpeeksi pieni pykälä sitten, että se vielä siitä meno jatkuu. Mutta tosiaan tehasasetuksen jäljiltä 13 tonnia on ihan maksimi vetoakselle, mitä Renaultti antaa. Kommentoikaapa siihen, ketkä puita on ajellut, että eikö ole vähän liian vähän puuautoa. Kyllä täällä metässä pitää silti olla vetoakseleilla painoa silloin, kun sitä tarvitaan. Että toki niistä ei käytetä painosiirtoja muuta kuin silloin, kun ollaan semmoisessa paikassa, että sitä vetopitoa tarvitaan. Minun mielestä se on lähempänä 20 tonnia ainakin, mitä pitäisi vetoakseleille saada. Ja kun tuo telinnosto saadaan pelaamaan, niin se varmasti sitten saadaan sen verran. Ja en epäile kyllä yhtään, etteikö sitä saada telinnostoa vielä pelaamaan. Siihen ei vaan asentajat vielä pystynyt suoraan parametreja laittaa silleen, että telit nousee. Tämmösiä mietteitä. Seuraavalla videolla sitten katsotaan, että mitä Renaultti syöpi. Polttoainetta ainakin, mutta paljonko? Ajokelit on vielä hyvät.